kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon OG Inari. Tänään tosiaan mä jään yksin kotiin yksin. Eka kertaa. Joten kuvaan teille ensi yönä videon. Ja mä julkaisen joko silloin, kun mä oon saanut kokonaan kuvattua sen, tai silloin, kun mä herään aamulla sunnuntaina. Ei mulla silleen muuta ollut, mutta mä en tiedä tuleeko tää nyt shorts-videoihin vai sitten ihan vaan pitkin videoihin. Mut katsotaan, että kumpiin se tulee. Tai niin. Ja mulla on jo yksi suunnitelma. Se on vähän niinku semmonen yö my day, mikä siitä tulee. Joten olkaa kuulolla. Mä sanon teille, että olkaa kuulolla. Koska mistä ette olis kuulolla. Tää on ihan loppuun. Joo, sieltä ei tuu mitään. Olkaa kuulolla ja tilaa kanava, tykkää videosta, kommentoi jotain, jos tää laittaa kommentit päälle, mutta ei varmaan laita, koska se ei ikinä laita mitään kommenttia päälle. Tai bye!